Yeah, but just on our tickets, please. No, that's not made. Then. Toivottavasti toi ei nyt näy siellä kamerassa. Jos näkyy, niin... Ei näy kamerassa. Ai niin, kun sä saa sanoa. Tietenkin. Tätä mun piti sanoa. Niin siitä loppuopasta nyt se niinku varoittaa, että se näyttää niinku, että tässä menee juna. Kyllä se näkyy tietenkin, se on punainen, niin se on... Huomiota herättää väri. Ja on nähnyt, onhan se luonnossa. Siellä se seisoo. Joo, näin on. Niin mä menen tuon työkone edessä, tuohon onko se TK7-sarja? Niin mä menen semmoisen siinä. Joo, siinä se näkyy. Yläkertaan paikalla 215. Niin mitä sitten? Joo. No se on varmasti. Nyt mä annan taas. Tulee olla mahtavaa. Kirjan tästä esille. Voin selata, että missä mennään. Tai no, enimmäkseen ehkä sitä, että mitä tässä opitaan. Niin tietenkin. Tämä Jussi Iltasen radan varoitakirja on tämmönen, tää on tämmönen jokaisen rautatieharrastajien pakko omistaa, jos haluat pysyä kartalla siitä, että missä mennään. Jos menee jossain, lähtee kiskojen päälle, niin tämän avulla voidaan selvittää, että missä mennään. Joo. Ja nyt mä etin ne, tämän rataosan sivut, jotka käsittelee tämän rataosan. Bingo! Mulla on VR-150-kirja. Ai onko? Se 500-sivuinen kertoo melkein kaikki tiedot VR-sä. Meitsi haluaisi sen kirjan. Löytyykö sitä mistä? Kirjastosta löytyy. Jaa, meitsi haluaisi sen omaksi. Se varmaan löytyy jostain. Se varmaan veikkaa se kirjaan ehkä vielä saarnilla. Mä en tiedä, mistä mä sen löysin. Sä oot unohtanut jo. Eikö siis, mä saan syttäri vähän, niin mä en tiedä. Ai, kyllä se kuuluu tänne, mutta tän pihlin viheisyys mut. Kuuluu paljon. Vai todellakin se ei kuulu silleen häiritsevästi. Joo. Niin. Taas uudestaan, tässähän tulee se valo-ohjattu tasoristeys, jossa on ne valot. Siitä huolimatta työtetään, että varmasti ihmiset tajuu, että täältä on juna tulossa, älkää yrittäkö ajaa eteen. Ei se tule ketään. Joo. Kilometrillä Kuskeenmettä ja seuraava liikennepaikka Alkion ryhmässä Kiijala on seuraava liikennepaikka tulevaisen loppuun. Niin mitä mä sanoin, sä kysyt koko tuosta turvalaitteesta painaa, älä missään nimessä. Ja kun kuski painaa sitä, jos sä painat tosta, niin voi olla kysähtyä. Ei kannata painaa kuolleen miehen kytkimestä. Painanko tästä? No mistä? Älä missään nimessä, kun jos sä näytät sitä. Jarrupalat menee ja tää juna ajokelmoton. Ja sä saat kuskata meidät kaikki koo himaan täältä. Hornan tuutista. Tietää Fendoliina. Mitä? Tietää Fendoliina. Muuten hyvä, mut täältä ei mene sähköä. Rakennetaan. Ei tarvi, kun varaa mitä maapa meillä on. Yksi hyvä kiito yhä. Arvaatko mikä? Silläkin pääsee. Jaa, totta. Resiina on yksinkertainen tapa kuin kerran. Nimenomaan. Vähän lihasvoimaa ja se on siinä. Tavoista käyttää myös, jos ei oikeaksa pumpata, niin polkuresiinaa. Se on sekin on tuleva.
Niin. Joo. Oi. Joo, oisipa oma. Joo. Se ois ihan kiva. Mä olen siellä. Sulla ei oo rahaa, niin ei sitä sitten oo. Joo. Aivan. Kaikki mitä me ollaan puhuttu tässä, nää kolmista,
kuvauspisteen, niin kaikki on mennyt nauhaan. Niin tietenkin, että jos se mikki onkin suunnattu tohon suuntaan ja se ei näkään nauta yhtään. Sitten vähän jälkeenpäin tietää, mitä hän meikosta tekee. Sieltä ne voi, sieltä voi. Todistusaineista siitä, että kuka täällä on eniten ollut pahan teossa. Niin just. Jaa. Ja asemalla haksi seisakin, mutta ei ollut kyllä, ei ollut tulijoita eikä menijöitä, niin ei tarvinnut pysähtyä. Koska vain tarvittaessa. Aikaisemmin tämmöisiä seisakkeita, joilla pysäyttiin tarvittaessa, oli paljon enemmänkin. Mutta nykyään tuntuu siltä, että ainoa paikka, missä tarvittaessa pysäytetään, on nämä museorautateiden seisakkeita. Rautateillä pysäytetään enää vaan. Nykyään se ehdollisuus on poistunut, että juna joko pysähtyy tai menee painelee täysillä ohi. Vaikka se myös se ehdotus, että joissa paikoissa ollaan sieltä tarvittaessa palveluna, jos on porukka kaveriryhmässä kyllä. Jos aikaisemmin pystyt jäädäkin paikkaan, jossa ei ollut seisaketta, mutta tasoristeys, niin kyllä sä pääset. Mutta et enää nykyään se on mahdottomuus. Ajat on muuttunut. Se on vielä 80-luvulla pääs, mutta nyt on valitettavasti tilanne niin, että asemalta asemalle pääset, mutta asemien välille ei ole. Asemien välillä et pääse enää pois. Jännä tilanne. Jaa. Eipä niin. Kyllä joo. Tässä nyt on... Tässä on niinku... Tästä suotavasta junamatkalla on parhaimmillaan. Joo. Puiset ratapölkyt ja yhteen hitsaamattomat kiskot. Tällästähän se junamatkaaminen oli joskus milloin 60-luvulla. Kaikki ratat, ihan sama minne menit, kolket kävi joka paikassa. Jossain vaiheessa alettiin tehdä yhteen hitsaaminen. Sitten aloitti sen yhteen hitsaamisen jossain vaiheessa, nyt tekee kaikki radat on silleen hitsat yhteen, niin ei lähde enää koinaan. Että ei kolme käy kuin juna kulkee. Paitsi nyt tietenkin muuta kautta. Onko se kautta, mitä te vielä todetaan, on se sitä vettä sinne patolta, mikä se on? Ai missä? Se tuo oikean matkapaikka. Se on joki. Joki. Niin se meni aikaisemmin, että on molemmin puoli ikkuna. No, se tulee varmaan tuolta, se on kilometreissä. No, en mä tiedä yli. Tästä näkee tosi hyvin. Ollaan täällä päässä. Tästä näkee tosi hyvin. Sulla on melkein matkaitoista tullaan. Yksikään meistä ei ole kuvaus, me vaan olemme vartioissa tai kameraa. Sen on laittanut yksi
tämän junan kippareista. Laittaa sen kuvakoko matkan ja laittaa se sitten jossain vaiheessa sinne kuuluisaan videosivustolle YouTubeen. Se ilmestyy sitten YouTubeen varmaan. Varmaan sittenkin se kesäkuu. Varmaan sitten joskus kesäkuun lopulla viimeistään sen näkee sitten. Mietittäväksi saatettiin vaan, että pitää vartioida kameraa. Täällä sitten istutaan. Niin tietenkin sitä... Toisaalta pitää tälleen jopa niin välillä nostaa. Välillä nostaa, niin tietenkin. Kyllä se on silleen, että... Mitä pitää mennä sitä tarvittaa? No, tää on aikatauluvarjus, jos tää hint-harvosähdys. Niin on tuo se, mitä pitää tarvittaa. Mitä? Puu-blästähattu. No, mutta on mä huomannut. Ei ne tarvittaa semmoisia yksi, että meni jo ohi. Digiaehaksi, ne meni jo ohi. Ne meni ohi, että ne on nyt siitä takana päin. Mennään tän jälkeen, kun seuraava pysäytyspaikka onkin sit vasta tuolla Nikkilässä. Missä ne junarat jarrut? No, tuolla tätä lattian alla siellä ne jarrut on, niin ei ne ole näköisä. No, se on paljon hykki itseasiassa parempi vaikka piilossa. Mä voin painaa tätä. Älä ihmees paina, koska... Hei, avata ovi. Ai, mikä ovi? Tänään. Katsotaan, aukeeko. Kyllä. Aukesan se. Joo. Hei, joo. Se on... Nyt olis mä... Hyvä hetki panna se kiinni.